Yhä useampi suomalainen haluaa asua ekotehokkaasti puusta tehdyssä kerrostalossa. Uudet paloturvallisuusmääräykset mahdollistavat yhä korkeampien puukerrostalojen rakentamisen. Rakennusurakoita on meneillään parhaillaan muun muassa Helsingin Viikissä ja Myllypurossa. Sä olet asunut parisen vuotta puutalossa. Miltäs maistuu? Ihan mukavalta. Täällä on ollut kyllä ihan mukava olla. Ollaan viihdytty. Jo muutamia vuosia rakennettu Helsingin Myllypuron puukaupunkikylä kasvaa edelleen, sillä puutaloilla on nyt kovaa kysyntää. Suomeen on rakennettu 650 asuntoa ja 37 puutaloa 9 paikkakunnalle. Tässä lähivuosien aikana niin valmiina suunnittelupöydällä ja tuomassa kaavoitussuunnittelussa on noin 7000 asuntoa lisää, joten tämä tulee ehkä noin 10-kertaistumaan. Myös Helsingin Viikkiin on rakenteilla yksi tähän asti suurimmista asuinpuukerrostalohankkeista, eli kokonainen puukerrostalokortteli. Puisten kerrostalojen rakentaminen on nopeampaa kuin betonitalojen.